Heissa vaan kaikille. Tervetuloa Kaikki pelaa podcastin pariin. Mä tiedän, nämä sanat on ollut outoja teille jo hetken aikaa. Tai siis odottanut näitä sanoja. Vittu, tää meni ihan pilalle jo tää alku. Mitäs Turtsa? Mut on pakotettu tähän. Hei. Älä nyt yhtään aloita sitä. Todistusaineisto A. Tästä lähtee nyt todisteaineisto A liikkeelle, eli täältä näytetään missä se nyt on? Ei. Vittu tarvii mennä pitkällä. Hitto me ollaan puhuttu paljon. No, joka tapauksessa mulla on todisteita. En ollut minä. Näin, joka pakotti. Joo, vaikka sama. Joo, hei. Kiitoksia vaan kaikille, että tulitte taas jälleen kuuntelemaan tätä meidän hienoa podcastia pelaamisesta ja peliaiheisista asioista. Tällä kertaa kaudella numero 4. Minä ja Samu tässä kaksin. Hän, minä, sinä ja moi. Ja tervetuloa taas podcastin pariin. Vittu, tää menee ihan oudosti. Se ei haittaa. Hitto, tästä on liian kauan aikaa. Vaikka mä teen kaikkea YouTubea ja kaikkea muutakin, mutta ei vaan aina voi mennä nappiin. Mä en tiedä, tällä hetkellä me ei olla keskusteltu aiheesta, meneekö nämä niin videomuodossa ollenkaan. Jos nämä menee videomuodossa, niin haluan tässä kohtaa heti kättelyn jälkeenkin kertoa sen verran, että joku kuitenkin kysyy, miksi sulla on hanskat kädessä ja minkä takia ne on oudosti leikelty, niin yes. Vastaus on hyvin yksinkertainen. Tässä kyseisessä huoneessa, jossa tapahtuu kaikki, ei sen tarkemmin, niin täällä on ihan helvetin kylmä tällä hetkellä. Mulla ei ole lämpömittaria täällä, mä haluaisin ehkä tuoda tänne lämpömittarin ihan vaan sen takia, että voisin, koska ei lähde suomeksi, niin justify my comments. Mutta mä veikkaan, että täällä on joku 10 ja 15 välillä. Eli siis seuraavassa podcastin jaksossa, hyvät ihmiset, tammikuussa, niin näette, kun Samulla on tuolla digitaalinen lämpötilamittari se selän takana, että tekin näette sen lämpötila, mikä Samulla on tuolla kämpässä. Se olisi kyllä kätevää, kun tuossa olisi sellainen ihan järkyttävän iso joku mittari, mistä näkyy Celsius. Just näin. Pistetään mietintä myssyn alle. Ja jos te ihmettelette, missä se Lojaali on, niin täällä mä olen Turussa. Jälleen kerran pakomuuttanut tänne. Ja lakanat on tullut taakse, takaisin. Ja kaikkea muuta kivaa. Mennäänkö meidän aiheeseen? Meillä oli aihe, voitteko kuvitella tänään? Aihe tai spektaakkeli tai joku siitä väliltä. Kyllä. Mä en tiedä, Samu, meinaatko sä pitää live-streamin tästä, koska mä en voi, koska mulla on töitä, mutta meinaatko sä pitää KP-kanavalla live-streamin aiheesta? Mä haluaisin tosi kovasti, mutta mulla on eilen vaihtunut PC. Kiitos Tarkkikselle avusta ja etsinnöistä. Siitä ei sen enempää, mutta kiitos Tarkkikselle avusta ja etsinnöistä ja oivista kaupoista. Niin mun täytyy rakentaa mun koko OBS uudestaan, koska en tajunnut googlettaa aihetta ja sitten sainkin selville, että olisin voinut vaan import-export kaikki mun OBS:n asetukset vanhasta PC:stä, mutta vanha PC on vähän niin kuin eläkkeelle nyt tässä vaiheessa, joo. Sille on ehkä annettu tunteita, kiitoksia. Meidän yhteinen taival alkoi noin 2016 ja päättyi eilen. RIP PC. Joo. Niin, on hyvin todennäköistä, että en pidä KP YouTube-kanavalla live-streamia aiheesta. Toiseksikin mulla ei ole tunnareita sinne. Mä saan kyllä ne tunnarit ennen kuin Joni rupeaa mulle pätemään tuossa asiasta. Mutta mä veikkaan, että mun täytyy ensin rakentaa omat setit takaisin, niin mä en jaksa rakentaa kaksia. Niin, ja siihen on kumminkin 2 päivää, ja sun pitää testata sitä konetta eri pelien kanssa. Olen tähän mennessä testannut RoboQuestia, Arumiidalle terveisiä, ja Sons of the Forestia, jonka näin ensimmäistä kertaa 164 tunnin jälkeen yli 60 freimin
FPS:llä. Se oli häkellyttävä kokemus, se voi kertoa. Joo. Joo. Meillä on siis tänään aiheena Game Awardsit, ja me ollaan salamyhkäisesti kirjauduttu KP:n salaisella tilillä Game Awardsiin, että me saadaan äänestää 3. kerran meidän suosikkeja. Ja Äänestän kanssa samalla. Niin, Samu äänestää samalla itsekseen, mutta me annetaan tältä tupla-äänet sinne. Niin, mennään sitä pikemmittä puheitta tänne itse asiaan. Katsotaan, kun mä saan sen tuosta oikein. Aha, no niin. Ja sitten, jumalauta. Kaikkea sitä vanha koira oppii. Tarkimmat ja lojaaleimmat muistaa, että olemme tehneet tämän kerran aikaisemmin. Juu, viime vuonna. Tasan vuosi sitten. Miten voi olla, että me tullaan ekaa kertaa 2 vuoteen takaisin, jos me ollaan viime vuonna tehty? No itse asiassa, jos nyt oikein tarkkoja ollaan, niin se viime vuoden. Itse asiassa. Mutta Game of the Year. Mikä on sun Game of the Year? Mun Game of the Year olisi ollut pitkään Resident Evil 4 remake, koska mä olen pelannut sitä, mutta sitten hemmottelin itseäni ja ostin muutama päivä sitten Alan Wake 2, hakkasin 2 yössä psykoosipäissäni 21 tunnissa läpi vuoden peli on Alan Wake 2. Noniin. Mulle tällä hetkellä, koska mä en ole pelannut Alan Wake 2. Mä en ole pelannut Spider-Man 2. Mä en ole pelannut Resident Evil 4. Mä en ole pelannut Super Mario Bros. Wonderia. Mä en ole pelannut Legends of Zelda Tears of Kingdomia. Niin ainoa, mikä mä oon pelannut, on Baldur's Gate 3, joka on kyllä, täytyy sanoa, että erittäin hyvä peli, mutta mä itse vähän väännyn nyt, kun ollaan KP:lla, niin väännytään tonne suomalaisen Alan Waken puoleen. Torille. Just näin. Best Game Direction. Tässäkin taas samat pelit kategoriassa. Ja Super Mario palasi takaisin 2D. Toi on nyt taas sitä samaa, niin kuin Breath of the Wildikin oli toi Tears of Kingdom. Spider-Man 2 on täysin samaa, mitä 2 edeltäväkin Spider-Mania on ollut. Baldur's Gate ja Alan Wake taitaa olla ainoat oikeasti, jotka on jotenkin vähän muuttunut. Nyt taas, koska sen takia, koska olen näistä 5 niin pelannut tason yhtä, niin Juu, sama. se on sellainen niin kuin luontainen reaktio tietenkin, mitä äänestää. Mutta Game Direction, ja sitten kun katsoo tuon, että awarded for outstanding creative vision and innovation in game direction and design, niin mitään spoilaamatta, niin Alan Wake 2 on aika silleen simppeli niin kuin gameplayltään, siis tavallaan. Mutta sitten siinä on muutama sellainen aspekti, mikä on niin kuin sellainen wow, mulle henkilökohtaisesti ainakin. Ja mutta sitten taas, mä en tiedä riittääkö se, että niin kun sä oot pelannut Baldur's Gatea, ja mä en ole pelannut Baldur's Gatea, niin onko siinä, jos nyt multa kysyttäisiin, että mitä mieltä mä oon Baldur's Gateista, niin mä osaisin kertoa, että se on roolipeli, ja sillä selvä. Mutta onko siellä, onko siellä poikkeuksellisen paljon dialogia, voitko tehdä ihan mitä vaan kenen kanssa, vaan tyylisiä ratkaisuja. Jos ne on wow-efektiä, niin mä annan tästä niin sanotusti sulle nyt tämän mikrofonin ja saat tehdä päätöksen. Joo, siis Baldur's Gate 3 on niin syvällinen peli, että mä olen pelannut sitä yli 8 tuntia, ja mä en ole vittu päässyt kuin vasta Actiin 2. Että tässä voidaan nyt sitten lähteä siitä, että kuinka hemmetin iso peli se on, ja kuinka monimutkainen se on. Tietysti veteraanit on pelannut se jo 5 tuntia läpi koko roskan, mutta se, että tämä peli ja sitten kaikki mahdollisuudet, mitä tämä peli antaa. Esimerkiksi sä voit tehdä sillä että sä olet ystävällinen tiettyä rotua vastaan, ja sitten tällä tietyllä rodulla on päämaja. Sä viet sinne kauhean määrän räjähtäviä tulitynnyreitä, asettelet ne oikein joka paikkaan, menet itse sinne rakennuksen päähän,
ammut tulipallon siihen tynnyriin, ja ne tekee dominoefektiä ja räjäyttää kaikki sieltä sisältä. Niin noista housunnapeista seuraavaan, niin se jotenkin niin kuin tuo sellaista, miten mä nyt sanoisin, se tuo semmoisen niin kuin, todella vaikuttavan olemuksen ja semmoisen niin kuin, se peli on jotenkin niin kuin todella niin kuin, miten mä nyt sanoisin, monimutkainen jollain tavalla. Että sä haluat siitä kyllä niin kuin, tai sä saat siitä kaiken irti, mitä sä haluat. Ja sä pystyt kaikki hahmot tekemään niin kuin sä itse haluat ja näin poispäin. Että mä kyllä itsekin antaisin Baldur's Gate 3 tämän The Best Game Direction. Onhan se siis ilmiö. Kuten sanoin, niin you do you tässä tapauksessa. Yes. Annetaan se Baldur's Gate 3. Seuraava on Best Narrative for Outstanding Storytelling and Narrative Development in a Game. No, voin taas röyhkeästi aloittaa. Aloita vaan. Niin, siellä on, nyt meillä on jo 2 peliä, mitä mä oon pelannut, tai siis Phantom Liberty mä en ole pelannut, mutta mä oon pelannut Cyberpunkia. Mutta Remedy osaa kertoa tarinan, Sami Järvi osaa kirjoittaa, Sam Lake osaa kirjoittaa tarinaa. Alan Wake 2. taas yritän pitää mahdollisimman spoilerin vapaana mun kommentit, mutta että siinä on tarinankerronnassa silleen, että ensinnäkin me seurataan fiktionaalista taideteosta, joka on siis Alan Wake. Mutta sen lisäksi me seurataan myös Sam Laken tarinankerrontaa ja Sam Laken tarinaa siitä, miten hän luo tarinaa. Nyt puhutaan niin monesta kerroksesta, että tässä Big Macissa ei ole niin mitään järkeä. Me olen yksinkertainen, monimutkainen hölmöukko, ja on asioita, mitkä menee mun pään yli silleen, mutta sitten on myös asioita, jotka me ymmärrän ja tulee sanoa, ja mä oon silloin niin ylpeä itsestäni, niin edelleen vähän bias, mutta mä sanoisin, että se on ihan sama, mitä myö sanotaan, mutta mä lyön melkein vetoa, että Alan Wake 2 voittaa Best Narrationin, ehkä. Sitten taas toisaalta nyt taas me suututan monta ihmistä ja näin poispäin, mutta loppujen lopuksi minua ei kiinnosta. Faktahan on se, että edelleen nyt, ennen kuin kukaan suuttuu, minä pidän tasapuolisesti. Minä en usko siihen, että minun konsolini on parempi kuin sinun konsolisi, tai minun pelin kehittäjäni on parempi kuin sinun pelikehittäjä, mutta olemme toistuvasti vuosittain joutuneet seuraamaan sitä, kuinka PlayStationin yksin oikeuspelit jyllää kategoriassa kuin kategoriassa välillä sellaisissa kategorioissa, että ihan yleisesti uutismediat ja käyttäjät nousee silleen, millä perusteella tämä voitti. Eli sinne on rynnitty sellaisella meiningillä, tämä on voitettava, koska tämä on meidän pelimme. Niin kyllähän siis varmasti Spider-Man 2. on hyvä tarinankerronta. Minä tykkään, siis Spider-Manhan on ihan siis huippuhahmo. Siinä on huippupahiksia ja huippukeissejä, mutta että mä oon silti sitä mieltä, että Best Narrative on Alan Wake 2. Joo, ja siis Spider-Man on tosi hyvä. Siis toi peli, mä oon 1 pelannut, ja se Insomniac osaa kyllä tehdä sen. Se on tehnyt sen todella Minä hyvin. olen myös pelannut ensimmäisen Spindelmanin. Joo. Ja Final Fantasy 15, jos voidaan mitään ottaa, mäkään en ole siis Final Fantasy 16 pelannut, mutta jos 15 voidaan jotain ottaa, niin jos voidaan, niin se on uudenlainen Final Fantasy niin kuin 15kin, mutta niin porukat on ainakin tykännyt siitä. Tosin se on ollut vähän semmoinen, mitä mä oon nyt huomannut, että se on kerran pelattu ja sen jälkeen ei ole. Se on vähän niin kuin unohtunut sen jälkeen, kun se on tullut. Tavallaan muutama viikko ja sitten se on unohtunut. Alan Wake 2. puhutaan vieläkin. Joka on siis puhumaan. Niin, ja tullaan vielä puhumaan. Että se on niin kuin todella hyvä. Baldur's Gateista puhutaan ja tullaan puhumaan. Se on semmoinen, mitä tullaan puhumaan varmasti 10 vuotta tämän jälkeenkin. Ja
täytyy kyllä sanoa, että mun täytyy antaa Cyberpunkille, koska se on toinen peli, mitä mä oon tässä pelannut. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty oli todella hyvä. Siis todella hyvä. Mä pelasin sen live-streamissä ja mä olin todella tyytyväinen siihen tarinaan ja kaikkeen tämmöiseen, että mä voisin sanoa jopa sen kaiken, mitä Cyberpunk on saanut paskaan niskaan, niin mä toivoisin, että ne sais tämän palkinnon. Ihan vaan sen takia, että ne sais jotain palkintoa siitä, mitä ne on tehnyt. Se peli oli ihan oikeasti niin kuin kurapaskaa, kun se tuli ulos, mutta nyt mun mielestä nyt ne niin kuin tarvitsisi saada jotain tunnustusta tälle asialle. Niin mä heittäisin Cyberpunkiin tämä kategoria. Joten, koska olemme eri mieltä, heitetään noppaa. Saat parilliset, mä oon parittomat, eli mennään sillä. Hei Siri, heitä noppaa. Hei Siri, heitä noppaa. Jumalauta, meidän budjetti on noussut. OK 2. Siinä. Sano OK 2, eli Samu voitti tämän. Laitetaan Alan Wake 2. Kakkoseen. Okei, sitten lähdetään Best Art Direction for Outstanding Creative and or Technical Achievements in Artistic Design and Animation. Mä olen pelannut näistä ainoastaan Hi-Fi Rushia ja Lies of P:tä. Mä oon pelannut Alan Wake 2, Hi-Fi Rushia ja Lies of P. Musta, mitä mä olen kattonut, niin taas päästään The Legend of Zelda, Tears of Kingdom, niin se on sitä samaa. Mario ei ole muuttunut, se on edelleen 2D Mario, vaikka sitä kuinka yrittäisi vääntää mitä tahansa. Se ei ole oikeastaan muuttunut. Lies of P tulee mieleen vahvasti Bloodborne, ja voin sanoa, että ei kyllä kauheasti sillain niin kuin eroa siitä. Se on hyvin samanlainen. Siis niin kuin tälleen art-puolelta, design-puolelta. Hi-Fi Rush on perus tervetuloa anime 3D:hen, joten en oikein näe sillä. Videoita, mitä mä oon kattonut, niin Alan Wake 2 mun mielestä niin kuin tää artistic design ja animaatio on vaan jotain ihan omaa luokkaansa näistä peleistä. Joo, mä kans sanoisin, että Alan Wake 2 siellä on niinku, siellä on aika monta sellaista kohtaa, mikä mä vannon, että se on samalla teaseria siitä, että miltä Max Payne 1 ja 2 remake tulee näyttämään. Ja se on aika vakuuttavaa. Mutta haluan erikoismaininnan antaa Lies of P:lle sellainen niin kuin honorable mention on se, että se lähti jo siitä demosta, joka oli muuten todella pitkä demo. Siis wow, en muista, koska olisin viimeksi pelannut jostain pelistä demoversio, joka antaa niin paljon. Silleen, että joutuu ääneen sanomaan Discordissa kavereille, että hetken, tämä jatkuu vielä, what? Mutta any case, niin siinä on jotain sellaista niin kuin, siis todella upeata semmoista kaaosta, sellaista uinuvaa kaaosta, kun kaduilla makaa sammuneita nukkeja ja kuolleita ihmisiä ja on tulipaloja ja tuhoa ja sataa vettä kaatamalla ja sitten vaan räimitään eteenpäin niin kuin non-stoppina. Niin mun mielestä se on niin kuin se oli melko vakuuttava. Mutta että nyt niin kuin in all honesty, niin Alan Wake 2 on graafisesti muutamia niin käsittämättömiä momentteja. Siinä pääsee muun muassa käymään rantasaunassa. Mä vannon, että jos olisi, niin kuin, jos olisi niin kevyessä kenttähumalassa tai tosi väsynyt, niin voi niin kuin haistaa sen niin kuin eukalyptyksen, kun heittää kiukaalle vettä, tai sitten voi haistaa siihen rannalle mennessä niin kuin kaislikon ja kesäyön.
terveisiä Tarkkikselle, joka innoitti tämän kommentin edistämiseksi maailmalla. Mutta siis täytyy kyllä sanoa, mitä mä olen nähnyt Alan Wake 2, just nimenomaan nämä saakelin mainokset, missä on Peter Frantzeni, ja sitten siis Ahti... se miten, anteeksi keskeytän, se miten Alan Wake 2 luojan vuonna 2023 yhdistää niin kuin videopeliä ja sitten niin kuin full motion video, niin en muista, koska olisin nähnyt sitä kontrollissa. Niin. Mutta sekin on jo vanha se on, kohtaa, vaikka minä pelasin sen hiljattain läpi. Mutta että niin kuin se, ai että, joo. Torille. Mutta se, että siis tosiaan ne mainokset, sitten Ahti Ylijumala, se on niin kuin ihan must, siis Ahti Jumala. se on vaan paras aava siinä. Joka kerta, kun mä näen TikTokissa... Sä oot nyt itse lisännyt tämän ylijumaluuden. Niin onkin, ja mä tykkään siitä. Hyvä. Koska siis se on oikeasti vaan, se tarvii olla Revenin peleissä jatkossakin. Jos ei se ole siellä, niin se jotenkin se sama semmoinen suomalainen melankolinen komiikka puuttuu siitä pelistä, joka on mun mielestä aivan loistava. Sitten mä oon nähnyt pätkiä siitä, kun The Old Gods of Asgardin keikka on siinä pelissä. Tavallaan. Mäkään en siitä siis enempää tiedä, en ole pelannut, vaan nähnyt TikTok-klippejä, niin täytyy kyllä sanoa, että mun on pakko sanoa, että mun on vahva pakko painaa Alan Wake 2, ja me ollaan kummakin siitä erittäin samaa mieltä, niin torille, niin kuin sä sanoit. Anna mennä vaan. Sitten. Joulukuussa tosiaan, tai siis niin, tässä kuussahan siis tulemme vielä näkemään, tai saamme New Game Plus-moodin Alan Wake 2, ja se haiskahtaa vähän live-streamiltä minun osaltani. No niin, menkää siis katsomaan twitch.tv kautta te Turtsa, eikö ollut? Just näin. Just and correct. Sinne. No niin, sitten Best Score and Music. Tarviiko meidän käydä sitä läpi? Okei, no siis täällähän on siis Legend of Zelda, Hi-Fi Rush, Final Fantasy 16, Baldur's Gate 3 ja Alan Wake 2, niin eikö me mennä torille ja skipataan seuraava? Voidaan mennä torille. Toki tässä nyt on eritelty composer Petri Alanko yksinään, mutta että jos me otetaan niin kuin Poets of the Fallin alter ego huomioon, jota on pelissä loppujen lopuksi aika paljonkin, ja eri muodoissa, niin kyllä me ollaan nyt, kerrankin Suomi mukaan näissä muunakin kuin sivuhahmona, niin tykitetään nyt sitten kunnolla torille. Joo, kun siis tämä Nintendo Sound-tiimi tässä Legend of Zelda, se on sitä samaa saakelin pimputusta, mitä se on ollut heti ensimmäisestä Zeldasta lähtien, vaan ääni vähän muuttunut. Mutta se on sitä samaa saatanan aina sitä samaa pimputusta. Sitten Hi-Fi Rush, niin ei sekään, se on sellaista teknopaskaa, niin minä en sitä jaksa kuunnella. Sitten... Tekno? No se on vähän tekno. Ollaan me pelattu samaa peliä. No okei, on siinä niitä eri musiikkityylejäkin. On sellaista rock'n'rollia. Joo. No se oli ainut siedettävä kohta, mitä siinä pystyi pelaamaan, mutta kaikki muut oli vähän semmoista shaishea suoraan sanottuna. Final Fantasy 16, me tiedetään, että Masayoshi Soken, niin se nyt on ihan samaa pimputusta kuin kaikki muukin. Ja sitten Boris Slavovin Baldur's Gate 3, se on semmoinen tunnelman tuoja, toi kaveri. Se osaa tuoda tunnelman siihen peliin, arvostan, mutta kyllä mä varmaan mennään torille tämänkin kanssa. Niin 2 peliä tältä vuodelta, joista sellainen pakollinen niin kuin honorable mention, jykevämpään meininkiin, niin Trepan 2, ihan mieletön soundtrack, suosittelen tutustumaan. Ja toinen on sitten toi RoboQuest. Siinä on Noise Scream on tehnyt siihen musiikit, ja
suosittelen tutustumaan myös niihin, vaikka eivät siis tässä nyt ole ehdolla, mutta että niin mä oon se tyyppi, joka työssäänkin mainitsee aina videopelien ja musiikin, miten ne kävelee käsi kädessä monessa asiassa, ja nämä kaksikaan eivät ole poikkeuksia. No niin, sitten päästään Best Audio Design, recognizing the best in game audio and sound design. Voidaan mennä torille. Voidaan mennä torille. Spider-Manissa, tässähän on nyt sitten Resident Evil 4, jossa siis mun mielestä nämä kaikki siis on tosi hyvin tehty, remasteroitu siitä alkuperäisestä Resident Evil 4, paitsi se, sitä tai sitä ei ole remasteroitu vanhasta musiikkia, ne on sävelletty uudestaan. Okei. No se siis paskaa se on. Ei remasteri. No joo. Se siis, en tiedä, mun mielestä se tunnelma saadaan kyllä luotua siinä, ja ne kaikki äänet ja kaikki, mitä ne zombit pitää, niin mun mielestä ihan hauskoja. Siis sillä lailla, että ne pysyy hyvin siinä tunnelmassa, että siellä joku huuda jeet jostain nurkasta semmoinen zombi. Nyt siis taas pitäisi olla silmällä sit päässä, itse asiassa ne eivät ole zombeja tässä videopelissä. No niin, joo. Spider-Manissa kaikki hiton webshooterit ja kaikki nämä, niin no joo, kyllähän siitä semmoisen kuvan saa. Ja miten me tässä Hi-Fi Rushissa sitä mietitään, tätä Best In-Game Audio and Sound Design, koska sehän nyt on periaatteessa audiopeli. Siis joo, aivan siis sehän perustuu, se kombatti ja moni muukin asia, liikkuminen, niin perustuu siis rytmiin. Joo. Ja sehän on silloin audiodesignia samalla, ja se on hyvin tehty. Joo. Se on hyvin tehty, mutta ei siltikään välttämättä ei ole sellainen. Joo. Ihan vakuuttava. Joo. Onko se mitä? Niin siis onko sä pelannut tätä Dead Spacein remakeä vai? Niin. Mä olen aloittanut sen. Mä olen pelannut ekan chapterin muistaakseni läpi siitä. Joo. Miltä sun mielestä se audiodesigni siinä, onko se? Se oli mun mielestä sitten taas enemmän sellaista, siis se on hyvä. Se myös alkuperäinen oli ihan loistava audiodesignilta. Juu, sen mä muistan. Mutta että mä sanoisin, että remakeissa on enemmän sit sellaista niin kuin vanhaa meininkiä paranneltuna vs. sitten, missä Resident Evil 4 remake on tehty ihan oikeasti niin kuin uudestaan. Niin se on ollut vakuuttava jo silloin julkaisuvuonnaan, jota en nyt muista. 2007. Se on hyvin paljon mahdollista, että se on niin vai 2008. Jompikumpi. Mun mielestä se oli 2007, se oli Halo 3 ja Bioshockin ja noiden kanssa samaan aikaan, vai olisiko ollut vuotta aikaisemmin tai vuotta myöhemmin? No, joka tapauksessa. Varmista. No, varmistan nyt. 2008. Joo, 2008, no niin, joo. Niin, kyllä täytyy sanoa, että mitä mä oon niin ymmärtänyt tästä Alan Wakeista, kun niitä on just niitä TikTok-videoita katsonut, koska mä en ole halunnut katsoa kenenkään live-striimejä pelistä, koska mä haluan pelata sen itse, kun mä sen joskus hommaan, niin täytyy kyllä sanoa, että niistä päätellen, niin kyllä tää on niin kuin, mennään torille taas tämänkin kanssa, ikävä kyllä, kotia päin. Sen verran voin sanoa tuosta Alan Wakeista, Alan Wake 2 siis, niin siitä on täältä YouTuben ihmeellisestä maailmastahan löytyy siis semmoinen melkein 43 minuutin making of Alan Wake 2 behind the scenes, niin siellä on tuosta audiosektorista ihan oma slottinsa, ja siellä on ihan makeita juttuja. Kannattaa käydä YGistä siikailemaan. Yes. Sitten päästään Best Performance awarded to an individual for voice over acting, motion and or performance capture. Ja Juri Loventhal, joka muistaakseni näyttelee Peter Parkeria, vai olikohan Harry Osbornia, jompikumpi.
Ja sitten Neil Newpon Baldur's Gate 3 näyttelee tämmöistä seksuaalisesti aktiivista vampyyriä, ja sitten Malene Liburd Alan Wake 2, eikö hän ole se FBI-agentti? Saga Anderson, kyllä. Joo, no niin. Sitten Idris Elba Cyberpunk 2077 Phantom Liberty DLCn päähahmoja. Erittäin hyvä. Cameron Monaghan Star Wars Jedi Survivor ja Jedi Fallen Order kummatkin. Aivan loistavaa työtä. Ja sitten Ben Starr Final Fantasy 16, onko tämä nyt sen päähenkilön ääninäyttelijä? En valitettavasti tiedä, olen kouluttamaton moukka. Joo, sama homma. Mä en tiedä yhtään mitään. Pitäisi soittaa kaverille, niin sitten tietäisi. Näistä kaikista näyttelijöistä olen pitänyt eniten tuotoksista 3 henkilöllä. Neil Newponin Baldur's Gate 3, Idris Elban Cyberpunk 2077, Phantom Liberty ja Cameron Monaghanin Star Wars Jedi Survivor ja Jedi Fallen Order. Mulla on näistä on just Cameroni, Idris Elba, sitten Melanie Liburd nyt viimeisimmäksi. Ja onhan kun Spider-Man 1 pelannut, niin juristakin tiedän. Ja se oli siis Peter Parker, kävin tarkastamassa. Joo. Kävin tarkastamassa. Mun täytyy sanoa, että henkilökohtaisesti niin koko tästä porukasta, ketä mä tiedän, kenestä mulla on jotain kokemusta, niin mä pidin Cameronin työstä noissa Star Wars Jedi-peleissä. Joo, pidin myös itse, mutta se kuinka vakuuttava Idris Elba on Cyberpunkin DLC:ssä, niin mun on oikeastaan ihan pakko painaa Idris Elba. Anna mennä. Me olen omat äänestykseni jo tehnyt, niin joo, niin on mäkin. Tämä on vaan sellaista niin johdattelevaa kommentointia. Joo, mutta siis Elba oli todella vakuuttava. Siis sinemaattisella tasolla helkkarin vakuuttava siinä DLC:ssä. Jos et ole vielä tähän asti pelannut, Cyberpunkiin tuli just 2.1 päivitys, joka paransi sitä peliä vielä entisestään jo helkkarin hyvästä 2.0, niin menkää ihmeessä nyt pelaamaan ja ostakaa DLC Idris Elba. Ultimate Edition tulossa, joka sisältää kummakin. Jos et vielä omista, niin on tulossa Ultimate Editioni jossain vaiheessa myyntiin. Tuet samalla Witcher 4 päivittäistä tuotantoa. Kiitos. Ei maksettu mainos. Hashtag fanikakkulat jollain vähän päässä. Sitten seuraava kategoria. Innovation in accessibility. Recognizing software and or hardware that is pushing the medium forward by adding features, technology and content to help games be played and enjoyed by an even wider audience. Ehdokkaina tässä kategoriassa meillä on Street Fighter 6, Mortal Kombat 1, Marvel Spider-Man 2, Hi-Fi Rush, Forza Motorsport ja Diablo 4. Street Fighter 6 on kaikilla platformeilla. Mortal Kombat 1 on kaikilla platformeilla. Marvel Spider-Man 2 on ainoastaan pleikkarilla. Hi-Fi Rush on kaikilla platformeilla. Forza Motorsport on ainoastaan PC:llä ja Xboxilla. Ja Diablo 4 on kaikilla muilla paitsi Nintendolla. Mä melkein pystyisin poistamaan tästä listasta heti suoraan Marvel Spider-Manin, Forza Motorsportin ja oikeastaan Forza Motorsportin ja Marvel Spider-Man 2. Koska ne on ainoastaan yhdellä platformilla tai 2, ei kaikilla. Niin mun mielestä se on ihan turhaa olla tämmöisessä. Toi on ihan hyvä kulma, miten lähestyy tätä asiaa.
Mutta niin, sitten on taas silleen, että toi on sitten taas se sellainen, niin kuin, kuvitellaan niin kuin se sillä, että keskivertopelaaja tai pro-pelaaja, mutta että se, mitä tuossa sitten taas pitää mun mielestä huomioida tosi paljon tuossa, kun puhutaan accessibilitystä, niin minä yhdistän sen sellaiseen, niin kuin, että ton sanan ja sen termistön, mä yhdistän sen itse henkilökohtaisesti sellaiseen, että ihmisellä saattaa olla niin sanotusti esimerkiksi liikuntarajoitteita. Koska näistä kun tein omaa osuuttani Forzasta, niin vertailin vähän noita accessibility niin kuin muutamiin muihin isoihin peleihin, mitä siinä oli tullut niin kuin about samoihin aikoihin. Ja mun ääni näistä menee siis Forza Motorsportille ihan sen takia, että ne accessibility-asetukset, mitä siellä on, niin käytännössä näkörajoitteinen pystyy pelata Forza Motorsporttia silleen, että se olisi, niin kuin, tietysti mulla ei ole kokemusta näkörajoitteista tai liikuntarajoitteisuudesta tai mistään muustakaan tällaisesta, mutta mä jotenkin silleen, ne asetukset, mitä siellä oli mahdollista säätää siellä accessibility-valikossa, niin mulla on niin kuin sellainen teoria, että mä voisin kuvitella näkörajoitteisen pelaamassa Forzaa silleen, että sillä olisi niin kuin kivaa ja että se saavuttaa asioita, eikä se vaan niin kuin mene automaattisesti. Tämä on niin, siis joo, kyllä. Ja mun ja sitten lähestyy tätä aihetta. Joo, myös ehkä toikin kyllä on kyllä totta, mutta sitten sillä lailla, että mä yhdistän sen myös siihen, että niin kuinka se on mahdollista päästä myös niin kun näitä tämmöisiä liikuntarajoitteisia ja näkövammaisia ihmisiä, niin näitä on myös muillakin platformeilla, että he ei ole niin kuin aina, heilläkään ei ole varaa välttämättä kaikkiin konsoleihin ja tämmöiseen, niin mun mielestä se on otettava myös tässä huomioon. Ja se on kyllä ihan totta, Forza Motorsport taisi saada mullatakin tässä äänen, koska Diablo 4:ssa niin sitä hieman pelanneena, niin voin sanoa, että siinä nyt ei ihan hirveästi näitä niin kuin rajoitteisille ihmisille ole hirveästi niin kuin vaihtoehtoja. Ainoa mikä on, niin on text to speech ja speech to text ominaisuudet mun muistaakseni. Ja that's it. Tietysti sitä pystyy myös pelaamaan Xboxin kontrollerilla. Ja nyt pleikkarille juuri julkaistulla kontrollerilla, joo, kyllä. Näillä kummallakin pystyy sitä pelaamaan. Mutta kyllä mä ehkä mulla ei itselläni näistä asetuksista Forza Motorsportin, mutta mitä sä kuvasit, niin kyllä mä ehkä sit antaisin sen kumminkin sille Forza Motorsportille. Koska ottaen huomioon monet näistä peleistä, ja itse asiassa mä voisin kysyä meidän tutulta live-striimaajalta, mitä se näistä pelaisi mieluiten, niin mä veikkaan myös, että hän pelaisi Forza Motorsporttia mieluiten näistä kaikista. Otetaan Forza Motorsport. Mä kyllä nyt vaihdan omaa mielipidettäni hyvin vahvasti ja tulen mukaan tähän sun junaan. Tällä kertaa. Sitten seuraava kategoria on Games for Impact for a thought-provoking game with a pro-social meaning and or message. Mä teen tämän sulle helpoksi ja itselleni helpoksi. En ole pelannut näistä yhtäkään. Mikään näistä tässä listassa niin en ole nähnyt tai tutkinut, niin minulla en osaa sanoa mitään tähän. Mä äänestin ihan vain Goodbye Volcano High, koska se oli ainut peli, mikä mä tiesin. Näistä muista mä en niin tiennyt yhtään mitään, mutta tää on tullut joskus Summer of Gamingissa kai tai jossain, missä mä oon sen nähnyt. Niin annetaan sille ääni. Näistä muista mä en tiedä hölkäsen pöläystä, en edes tunnista nimiä, niin annetaan se sille.
Anteeksi kaikille katsojille ja kuuntelijoille, että olemme sivistämättömyyemme. Olemme sivistymättömiä moukkia. Kiitos. Ja eteenpäin. Ja eteenpäin. Best Ongoing. Awarded to a game for outstanding development of ongoing content that evolves the player experience over time. Tämä on niin kuin, tiedätkö, ja katsojat ja kuuntelijat ja Samu tietysti, niin voitteko kuvitella, että Game Awardsissa on aina yksi awardi, joka annetaan aina Fortniteille. Sitten Fortnitein julkaisu. Aina pitää olla joku Fortnite siellä jossain. Niin, tästä voidaan nyt aloittaa siis sinänsä, että Genshin Impact, joo, siihen tulee koko ajan lisää, mutta se vaatii rahaa. Se aina vaatii rahaa, että sä saat sen uusimman hahmon, ellei sulla ole helvetin hyvä tuuri. Muuten sä sitä et todennäköisesti nauti siitä kontentista. Se on kaikki Hojoversen pelit täysin järjestyksessä. On just tollasia. Sitten Fortnite, se uudistuu hemmetin monta kertaa vuodessa, ja aina jotenkin se nousee. Vaikka se menisi alas ensin, niin sitten se aina nousee. Jostain syvältä. Final Fantasy 16 on just tullut. En voisi antaa kyseistä palkintoa sille. Cyberpunk, okei. Tämä on myös nyt näitä yhtiä juttuja, mitä voisi antaa Cyberpunkille, koska he on oikeasti tehnyt älyttömän hyvää duunia. Niin kuin sen pelin kehityksessä, katsoen missä se oli ja kuinka nopeasti. Se on julkaistu 2 vuotta sitten, muistaakseni, Cyberpunk. Ja se on nyt tollasessa tilassa, mitä se nyt on 2.1 päivityksen jälkeen. Niin... Ja kehittäjät sanoivat, että he vieläkin kehittää sitä eteenpäin, että se ei ole vielä ohi. 2020, 3 vuotta sitten. 3 vuotta sitten, ja ne ei vieläkään ole lopettanut sitä hypetreiniä tästä pelistä. Niin mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä niin kuin erittäin tyytyväinen tähän, että jos Cyberpunk tämän voittaisi. Apex Legends on vähän jäänyt jo taka-alalle, ja sitä ei oikeastaan ketään kiinnosta muuta kuin uusi hahmo, ja sitten se uusi hahmo on perseestä, niin kukaan ei pelaa sitä. Tämä on Apexin tarina, anteeksi nyt vaan, mutta se vaan on. Mitä mieltä sä olet? Kysytään näin, Samu. Mitä mieltä sä olet tästä? No, tää on taas vähän bias. Final Fantasy Realm Rebornihan voitti viime vuonna ja toissa vuonna. Että tämä voi olla sellainen niin kuin ongoing drain. Mä pelasin Cyberpunkia silloin 3 vuotta sitten, kun se oli mitä se oli. Sillä oli ongelmia, mutta kyllä mä silti viihdyin sen kanssa. Nyt mä en ole pelannut Cyberpunkia, mä en ole itse asiassa käynnistänyt kertaakaan sit sen jälkeen, kun ne isot korjaukset on alkanut. Se johtunee siitä, että sitten siinä vaiheessa, kun mä alan sitä pelaamaan, niin sitten mulla menee kaikki muu ihan solmuun, ja I have shit to do at the moment. Niin sanotusti. Munkin pitäisi aloittaa se alusta, kun sinne tuli uusia romansseja, ja mä haluan käydä ne kaikki romanssit läpi. Mutta jos en väärin muista, niin No Man's Sky on voittanut jossain vaiheessa Best Ongoingin. Joo. Vaikka ne aloitti niin kuin pohjamudista, niin mä nyt on tosi tylsä ja yksinkertainen ja annan tässä kohtaa niin kuin oman ääneni Cyberpunkille. Joo. Muilla näillä tuotteilla, mitä siinä on, niin niillä on mun mielestä sellainen steady-kehityskaari ollut jo vuosia, ja vaikka YouTube ja vastaavat tykittää mulle aina enemmän ja vähemmän noista peleistä jotain mainoksia, että wow, tehtiin jotain uutta, niin minulle katsojana siitä vaan välittyy, että on joku uusi juttu, tai joku päivittynyt juttu. Joo, mutta se mikä niinku, nyt täytyy sanoa, että multa honorable mention on kyllä niinku Fortnite. Kaikessa sen, mä en siis sitä pelaa, mutta siis mitä nyt sivusta on seurannut, niin kyllähän se nyt älyttömän hyvin kehittyy, koska siis se matkahan on ollut tämmöistä.
Siis se on ollut niin aaltoilevaa se liike, koska siis siinä on, mitä mä olen siis seurannut, niin siinä on tullut aina jotain, mikä on pilannut se on tippunut melkein pohjamutiin se peli, ja taas ne tuo seuraavalla kaudella jotain uutta, mikä innostaa pelaajia, ja taas siellä on kauhean määrä pelaajia. Että nythän ne just viimeksi teki sillä tavalla, että ne tuo siihen Legon aika pian, että sä pystyt pelaamaan Lego-hahmolla sitä Fortnitea ja kaikkea muuta tämmöistä, siis ideoita sieltä maailmasta ei ole loppunut. Ja sitä mä niin kuin arvostan, että peli on nyt kumminkin pyörinyt jo sen yli 10 vuotta, tai ainakin siltä se on tuntunut, että se on ollut aina. Mun mielestä ehkä ansaitsee semmoisen honorable mentionin tässä välissä. Sitten seuraavaa kategoriaa, eikö niin? Rock and roll. Best Community Support, recognizing a game for outstanding community support, transparency and responsiveness, inclusive of social media activity and game updates or patches. No tänhän siis voittaa No Man's Sky, mitä joo, siis ehdottomasti. Niin kuin edellisvuosina. Joo. Se ainakin toi vaikuttaa siltä, että toi on se palkinto. Joo. Mutta oikeastaan sama periaate kuin äskeiseen kategoriaan, niin siitä huolimatta miten ruosteisesti Cyberpunkin tarina lähti liikenteeseen, niin väki on edelleen kuitenkin ollut siellä ja venannut niitä päivityksiä ynnä muuta, niin mä luulen, mä annan oman ääneni siihen niin sanotusti. Joo, ja siis täytyy nyt ottaa huomioon tässä se, että tässä on nyt 2 peliä, jotka on juuri julkaistu. Ja Final Fantasy 16 mä en ole seurannut oikeasti. Et mä en tiedä, mitä muutoksia ne on siellä tehnyt, mutta jos Final Fantasy 15 miettii, niin ne ei paljon muutoksia tehnyt ennen kuin DLC tuli. Ennen sitä siellä ei paljon muutoksia tehnyt, ellei ollut joku peliin rikkuva bugi tai jotain muuta vastaan. No Man's Sky on pysynyt sen takia todella hyvin niin kuin pinnalla on se, että se on oikeasti kuunnellut, mitä ihmiset haluaa. Ja mun mielestä ihan, niin kuin sä sanoit, niin on hyvinkin ansaitseva tämän palkinnon tästä. Destiny 2 on just niin kuin ihan päinvastainen näistä tähän niin kuin kategoriaan. Et se ei niin kuin kertaakaan kuuntele, mitä ihmiset sanoo, ja se tuo aina vaan sitä samaa paskaa sinne Platinum Shoppiin. Ja kaikesta pitää maksaa. No toki siitä tuli myös free to play, että plus DLC, mutta joka tapauksessa en antaisi Destiny 2. Mun mielestä Destiny 2 ei ole lähelläkään tämän kategorian tarvittavia kategorioita ja merkkejä, että se voisi olla tässä saamassa yhtään mitään palkintoa. Ja jos se sen palkinnon saa, niin mä en enää, ei. Mä vaan pysty enää sitten sen jälkeen katsoa tätä Game Awardsia samalla tavalla. Cyberpunk 2077, niin kuin säkin sanoit, ja mäkin sanoin tuossa edellisessä, että se oli, ja nyt säkin sanoit tässä äsken, niin se kehityskaari on oikeasti, ne on ottanut kaikki sydämeen, mitä porukat on sanonut, ja sitten kehittänyt sitä, ja sieltä tulee yllättävän hyviä sosiaalisen median juttuja, niin kuin se Idris Elba-hommakin, että hei, että meillä on täällä Keanu Reeves, mutta arvakkaa mitä, meillä on myös Idris Elba, olkaa hyvä. niin se mun mielestä on todella semmoinen, että tuo näitä filmitähtiä tuohon, niin se todellakin niin kuin, helpottaa tämän kategorian voitossa. Sitten tullaan Baldur's Gate 3, jossa hahmojen ääninäyttelijät on tehnyt videoita ja vastannut faneille ja sitten siihen on tullut jo tosi monta päivitystä kyseiseen peliin, ottaen huomioon, että se on julkaistu ihan vähän aikaa sitten kesäkuussa, oliko se kesäkuussa? No, puoli vuotta sitten varmaan suurin piirtein tuotu peli ulos ja siinä oli ihan älyttömästi jo päivityksiä, että siinä on oikeasti niin kuin kuunneltu ihmisiä. Niin en kyllä tiedä. Noista 3 se joku pitäisi valita. Mutta yhdestä me oltiin samaa mieltä, niin me valitaan se. Eikö se näin ole? No silloin taitaa päästä aika paljon helpommin.
Kyllä, eli Cyberpunk meidän tästäkin kategoriasta voitto. Seuraavaksi, kammottavaksi, on Best Independent Game for Outstanding Creative and Technological Achievement in a Game Made Outside of the Traditional Publisher System. Tästä yksi peli tulee todella vahvasti esiin, ja se on Sea of Stars. Okei. Olisin sanonut, että tästä listasta 2 peliä olen kuullut enemmän kuin muutaman kerran, ja se on Dave the Diver ja Dredge. Okei. Mutta tässä huomaa, että me seurataan erilaista sosiaalista mediaa. Mun sosiaalinen media on tämän Sea of Starsin julkaisun myötä huutanut pelkkää Sea of Starsia. Johtuneesti siitä, että tämä julkaistiin aika pahaan aikaan. Sea of Stars. Eli se julkaistiin muistaakseni Baldur's Gatein kanssa yhdessä samana päivänä, vai olisiko ollut jopa, että Diablo 4 kanssa tai jotain. Joku tämmöisen isomman publisherin, Baldur's Gate 3 ei ole, se ei ole iso, mutta joka tapauksessa niin kuin, tavallaan niin kuin jonkun tämmöisen isomman odotetun pelin julkaisun kanssa yhtä aikaa. Mä en osaa sanoa tuosta Sea of Starsista mitään. Mä näin ton nimen tässä listassa ensimmäisen kerran. Joo. Samoin mulle Redke ja Koko, niin en mä tiedä näistä mitään. Tai Dave the Diver. Dave the Diver on ollut kovassa striimauksessa ainakin niiden ihmisten mestoilla, mitkä on mun follow-listassa. Ja Redke nimi on sellainen, mihin mä törmään jatkuvasti. Mä en vaan tiedä, mikä se on, mutta nimi on siis todella tuttu. Joo, mä itse törmään tähän Sea of Starsiin aika paljon. Se on semmoinen... Se osasit kertoa siitä niin laajasti, että ehkä se nyt vaan tökkäät sen äänen siihen ja me mennään eteenpäin, koska me ollaan vissiin molemmat vähän tyhjäpäänä tässä kategoriassa. Joo, se on kyllä ihan totta. Eli seuraavaksi on Best Debut Indie Game for the Best Debut Game Created by a New Independent Studio. No, mulla on aika pitkälti ihan sama sana kuin äsken. Niin mä en tiedä näistä mitään, niin me mennään Redkellä, koska sen sä tiedät. Mä tiedän sen nimellä, niin annetaan nyt Redkelle sitten. Joo, eli täällä on siis vaihtoehtona Viewfinder kaikille, ketkä kuuntelee eikä katso YouTubessa tätä videoa. Muistakaa käydä tykkäämässä meitä YouTubessa ja ehdottomasti subscribeaamassa, eli tilaamassa kanava. Tää tulee jokaista jaksoa tulee aina, tai siis meille tulee jakso aina joka kuukausi tästä eteenpäin. Kiitos, hei. Sitten Venpa, Pizza Tower, Redke, Kokooni. Nämä on nyt ne kaikki, mitä on täällä valittavina, ja me otetaan Redke tämän kategorian voittoon. Seuraavaksi. Sen takia me ei olla siis mitään jurijäseniä yhtään missään, koska me ei ehditä tutustua kaikkeen. Ei ehitä. Best Mobile Game. For the best game playable on a mobile device. Vaihtoehtoina on Final Fantasy 7 Ever Crisis, Hello Kitty Island Adventure, Honkai Star Rail, Monster Hunter Now ja Terranil. Olen nähnyt väen pelaamassa Honkai Star Railia, no PC:llä, mutta että ne on sama peli. Ne on sama peli, niin I don't know, mate. No siis mun täytyy sanoa, että mä olen pikkasen bias tässä tilanteessa, koska eli kohdistan nyt. Äänestä. En mä näe tonne asti. Siinä lukee Honkai Star Rail, mutta No niin. Eli sä voit kertoa tästä ja mä laitan mikin mutelle. Mä olen pelannut Honkat 2 tuntia, mutta joka tapauksessa Terranil en edes tiedä. Monster Hunter Nowsta mä tiesin vasta silloin, kun se julkaistiin, koska mulle sanottiin siitä. Mutta siis en mä tiedä, Pokemon Go Monster Hunteri, ei paljon kiinnosta. Hello Kitty Island on kuulemma Animal Crossingin Hello Kityllä, mutta siihen on jotenkin yhdistetty Pokemon Go, joten en yhtään tiedä. Final Fantasy 7 Ever Crisis, niin en ole kuullut yhtään mainintaa. Honkai Star Railista sitten taas mä oon kuullut koko ajan, mutta se johtuu ehkä siitä, että mä pelaan sitä myös, mutta
myös ehkä siitä, että siinä on jonkin sortin tämmöinen vuoropohjainen, tämmöinen perusilmainen vuoropohjainen japanilaistyylinen JRPG, joka on erittäin paljon pay to win, mutta joka tapauksessa niin kuin todella ilmaisenakin kokemuksena todella hyvä. Niin kyllä me nyt annetaan tolle sitten se Honkai Star Railille toi, koska näistä oikeastaan mikään muu ei ole ollut semmoinen tunnettu, tai siis semmoisia puolituttuja kaikki, muu kuin Honkai Star Rail. Seuraavaksi meillä on Best VR or AR Experience for the best game experience playable in virtual or augmented reality irrespective of platform. Ja mä itse kun tässä tätä tein, niin mä taisin antaa vaan suoraan Resident Evil Village VR-modelle tuon äänen. Mä tiedän, että siis Seiskan VR-mode oli helkkarin suosittu ja todella hyvä kuuleman perusteella monesta eri lähteestä, niin mä otaksun, että tämä on nyt taas sitä samaa erittäin hyvää Resident Evil VR-matskua, mitä se on ollut. Synapse en tiedä, Humanity en tiedä, Horizon Call of the Wild voi tunkea syvälle Persianlahteen, jossa Call of the Mountain eikä Wild. No ihan samana, kaikki pelit on ihan paskaa, saa tukea mun mielestä perseeseen jokaisen niistä, mutta joo. Ja sitten Gran Turismo 7, niin kuulemma todella hyvä peli, mutta se VR tekee siitä vielä paremman kuulemma. Tässähän on nyt näissä ehdokkaissa on sellainen mielenkiintoinen tilanne, että Resident Evil Village, Synapse ja Gran Turismo 7, siinä on 3 VR-peliä, mitkä on PSVR 2 eksklusiivisia. Niitä ei ole niin edes saatavilla mihinkään muualle kuin Pleikkari VR 2. Saaks Horizonia? Ei kun niin, no 4. No niin, joo. Anyways, any case, minä olen näistä pelannut Resident Evil Villagea. Noniin. Ja se oli Resident Evil 7 VR huomattavasti intuitiivisempi. Ressa 7 VR oli sitä, että sä pelasit ohjaajan kädessä ja käänsit kameraa sitten katseella, missä Village sitten taas on niin kuin full-fledged VR-peli aseiden käsittelyn kannan ynnä muitten. Ja Resident Evil 4 remakein VR-moodi, joka julkaistaan ihan kohta, niin jatkaa sitä samaa linjaa, niin annamme äänen Resident Evil Village VR-modelle, koska se on vakuuttavaa. Joo, ja ennen kuin kukaan Horizonin ystävä rupeaa kommenteissa YouTubessa aukoon päätä, niin se johtuu ihan siitä, tai ne sanoo, että et sä ole pelannut sitä peliä, eli et sä voit tietää, olen pelannut, ja musta se oli Assassin's Creed tulevaisuudessa post-apokalyptinen, jossa robottidinosauruksia, that's it. Et siinä mun mielipide asiasta pelanneena sitä peliä. Sanotaan näin, että se oli ihan yhtä tylsä kuin nämä uudet Assassin's Creedit. Mulle ainakin. Sitten seuraava kategoria on Best Action Game. For the best game in the action genre, focused primarily on combat. Ja ehdokkaina meillä on Armored Core 6, Fires of Rubicon, Dead Island 2, Ghost Runner 2, Hi-Fi Rush ja Remnant 2. Mä olen pelannut tästä vaan ainoastaan yhtä peliä. Ja se on Remnant 2. Ja mä Hi-Fi Rushiakin kyllä pelannut. Meinasin takertuu, että vielä vähän aika sitten olit pelannut myös Hi-Fi Rushia. Joka tapauksessa olen siis pelannut 2 peliä tästä näistä ehdokkaista, ja pelisarjana on pelannut 4. Eli mä oon pelannut edellisiä Dead Islandia ja edellistä Ghost Runneria. Mutta Armored Coreen mä en ole koskaan koskenut. Täytyy kyllä sanoa, että Ghost Runnerissa on piru hyvä actioni. Siinä on siis koko ajan tapahtuu jotain. Siis sä oot niinku miakka kädessä heilut siellä jämpi, pämpi, ja sitten siellä on moottoripyörää ja kaikkea tuommoista
Ghost Runner 2. Ja, siis se on todella action-packed peli. Hi-Fi Rush jotenkin, en mä näe sitä, mutta sitten mä tavallaan näen sen, miksi se on tässä. Dead Islandin mä näen, miksi se on tässä, koska zombeja, paljon zombeja ja vielä enemmän zombeja. Ja Armored Core, no, koska se on From the Softwarein peli, niin totta kaihan sen tarvii olla täällä. Sitten Remnant 2, jota mä oon nyt pelannut, niin mä ymmärrän kyllä, miksi se on täällä. Se on huomattavasti paljon miellyttävämpi peli pelata, mitä ensimmäinen peli oli. Ainakin niin kuin mun tämmöisestä pienestä kokemuksesta, jota mä oon sitä pelannut. Olen pelannut tästä listasta Hi-Fi Rushia Remnant 2. Olen pelisarjana pelannut Armored Corea, ensimmäistä Dead Islandia, ensimmäistä Ghost Runneria. Mä en ala selittelemään kaikista mitään. Mun ääni menee Remnant 2, ihan siis heittämällä. Se 138, melkein 139 tuntia. Kaikki achievementit saavutettu. Ja mun ja jatkossa mielestä vielä lisää, kun pelataan yhdessä sitä. Niin. No DLC, niin konsolilla en ole vielä pelannut, niin sitä joutuu nyt sitten uudestaan pelaamaan. Mutta ei se mitään. Joutuu, kivakin. No ei, sä joudut pelaamaan, jos sä pakotit mut tähän. Mut siis, vitsit sikseen, niin Remnant 1 oli mun mielestä jo ihan siis huikea kombatti, koska siis sehän oli siis Souls-like yhdistettynä kolmannen persoonan räiskintään. Kyllä käytin tuossa heittomerkkejä kaikille teille, jotka ette katso tätä videolta. Ja Remnant 2 tukee sitä jo valmiiksi hyvin dynaamista combat-systeemiä tuomalla niin sen dual class-systeemin ja niiden abilityt siihen mukaan. Ensimmäiset pari tuntia niin meinas mennä vähän peukalosuuhun, koska yritti lihasmuistista pelaa sitä kuin Remnant 1. Mutta sitten sen jälkeen, kun siihen pääsi siihen klassisysteemiin oikein sisälle, niin sitten se menee niinku ihan kuin vettä vaan. Ja kyseessä on tosiaan siis kolmannen persoonan räiskintä aika vahvoilla Souls-porne, Souls-like, mitä se nyt on se termi oikeasti, vivahteilla. Ja sitä voi pelata yksin, mutta se hauskuus alkaa vasta siinä vaiheessa, kun sulla on vähintään yksi pelikaveri mukana. Ja koska joku sarjasta tietämätön heittäisi varmaan kommentin ilmoille, niin peli ei ole easy mode siinä vaiheessa, kun sulla on kavereita, vaan kaikki viholliset bosseja myöten skeilautuu sen mukaan, kuinka monta pelaajaa siinä on. Joo. On olemassa, Remnant 2 on muun muassa yksi bossifightti, mitä en ole 3 päässyt läpi, mutta yksin olen, koska se skeilaus on niin jyrkkä. Odotan innolla tätä, että päästään pelaamaan. Se nähdään siis myös live-streamissä todennäköisesti, niin se nähdään kanavilla twitch.tv kautta lojalvonjoni, youtube.com kautta @lojalvonjoni ja sitten twitch.tv kautta teturtsa. Todennäköisesti me kummatkin striimataan sitä yhtä aikaa. Ja on mahdollista, mutta ei luvattavissa. Niin, mutta ainakin mun striimikuvissa todennäköisesti tullaan pelaamaan sitä. Yes. Seuraavaan kategoriaan. Ja aika meillä tiukka comebackia ja melkein pisin jakso ikinä tulossa. No ei se mitään haittaa, me ollaan puolivälissä, mutta mennään, tästä tulee loppupäässä kumminkin ne paskat, mitä kumpakaan meistä kiinnostaa, niin voidaan vaan heittää sinne jotain. Okei, Best Action and Adventure. For the Best Action and Adventure game combining combat with traversal and puzzle solving. Tämä on vaikea. Tämä on todella vaikea. Mutta koska kaikki nämä mun mielestä ehkä ansaitsi sitä hyvinkin. No siis se, että tämä ensinnäkin tuo kategoria, tuo lisätieto on se, että combining combat with traversal and puzzle solving, niin se tekee tästä sen vaikean, koska jos tämän valitsisi pelkän combatin mukaan, niin se olisi Jedi Survivor tai Spider-Man 2 ihan helposti. Joo, ja
sitten niille kaikille, jotka eivät siis näe tätä, niin täällä on siis tosiaan ehdokkaana The Legend of Zelda, Tears of Kingdom, Star Wars Jedi Survivor ja sitten Resident Evil 4, Marvel Spider-Man 2 ja Alan Wake 2. Niin, täytyy kyllä sanoa, että Zeldaa, mitä mä oon pelannut Breath of the Wildia, ja siinä oli tosi paljon niin kuin pusleja, todella paljon pusleja ja kaikkea tuommoista. Hyvinkin näen, että Zeldalle tämä menisi, koska siis jos mietitään näitä kaikkia kategorioita ja mietitään kaikkia näitä pelejä, joita on ehdolla, niin Zelda tulee voittamaan jonkun. Ja mun mielestä se on ehkä sitten tämä, koska siinä on niin paljon sitä puslea, niin paljon kompattia, mitä sä voit tehdä eri tavalla, että mä melkein antaisin sen sille. Koska jotain se voittaa, se on ihan selvä, mutta mitä, niin se on meiltä pimennossa ja se ratkee vasta torstai ja perjantai välisenä yönä kello 2 aamulla. Mä itse henkilökohtaisesti, vaikka ei sillä ole mitään merkitystä, niin mun ääni tästä listasta menee Resident Evil 4 remakeille sen takia, että mä koen, että siinä on asiat on balanssissa. Se kombatti ja Leonin steroidi takapotkut, millä kaverilta irtoaa pää. Niin kuin, aseella ja melee-kombatti ja sitten tuo puukon käyttö on niin kuin ihan priimaa niin kuin toimintapelin näkökulmasta. Ja sen lisäksi siinä maisemat vaihtuu ihan kivasti, kun on kylälinna ja sitten saari. Ja Resident Evil, se ei siellä ole putsleja, oli ne sitten yksinkertaisia, monimutkaisia tai jotain siitä väliltä. Niin sen mitä sen on, ton remakein on sen 4-5 kertaa pelannut läpi, niin siinä on mun mielestä oikein mukava balanssi. Joo, mutta Zeldassa, Zeldassa niin mulla on se kanssa, että kun siinähän pystyy rakentamaan kaikkia autoja ja mitä kaikkea, millä sä pystyt ajamaan ylitte kaikista niistä koplineista ja sun muista, mitä siellä on, että tavallaan niin kuin siinäkin se monimuotoisuus, sen taistelun monimuotoisuus, ne pusleen monimuotoisuus, yhdestä sä et pääse ylös, että sä luo itsellesi tämmöistä niin kuin kärryä, mikä menee niin kuin ylöspäin tuulettimella rautatankoa pitkin. Niin mun mielestä tämmöinen on tosi hyvä esimerkki siitä, että Zelda mun mielestä ansaitsit tämän palkinnon. Mutta koska me ollaan eri mieltä, niin tämä menee taas Sirille ja Sirin nopaan heittoon. Saat edelleen parilliset, mä oon edelleen parittomat. Hei Siri, heitä noppaa. Ja heitetään, se on 5. Näin. Todistukset kameraan. Ja tämän vie Legend of Zelda Tears of Kingdom. Näin. Hitto mä nauran, jos toi voittaa Game of the Yearin kumminkin. Niin joka tapauksessa seuraavaksi Best RPG for the best game designed with rich player character customization and progression, including massive multiplayer experience. Se on hauska, kun tässä sanotaan including massively multiplayer experience, ja yhdessäkään näissä ei ole massively multiplayer. Ootko muuten huomannut? No ei ainakaan Lies of Peace ei ole ainakaan minkäännäköistä multiplayeria eikä Starfieldissa. Eikä Final Fantasy 16, se on single player peli, ja Sea of Starsissa sekin on single player JRPG. Ja itse asiassa ainut, missä on multiplayeri, edes jonkin sortin multiplayeri, on Baldur's Gate 3. Joo. Kun mun kommentti tulee pysymään tässä lyhyenä, plus mun on otettava ihan nopea PRP tähän näin, niin mä kerron lyhyesti. Vaikka palkinto ei tulekaan, niin mun ääni menee näistä Pinokkion valheille. Vaikka siinä ei ole rich player character customization ja progressio toki on, koska se seuraa tiukkaa Soulsborne-vivahdetta etenemisen ynnä muun levuttamisen kannalta. Mä tiedän, että se ei tule voittamaan, mutta että Lies of P oli erinomainen videopeli, ja nyt PRP.
Yes. Mä jatkan tästä, ja mulle ehkä eniten, siis tässä tosiaan Best RPG:ssä vaihtoehtona on Baldur's Gate 3, Final Fantasy 16, Lies of P, Sea of Stars ja Starfield. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä olen Baldur's Gate 3 puolella, koska Baldur's Gate 3 siinä on todella rikas systeemi, millä sä saat luoda sun hahmon. Progressio, niin sä huomaat, kun sä menet eteenpäin ja sä löydät kaikkea uutta, niin tässä niin kuin selkeästi niin kuin se progressioni nousee. Ja siinä loppupelissä sun hahmos on todella paljon parempi, mitä se oli siinä, koska level up ja item-löytö ja kaikki tämmöiset. Ja sitten including massively multiplayer experience, ainoa missä oikeastaan on multiplayer experience on Baldur's Gate 3, ja koska me ollaan nyt taas eri mieltä asiasta, tässähän pystyy siis kaikki Baldur's Gate 3 kaikki pulvat ja kyrvän mitatkin mittaamaan, tai siis saamaan itse, ja kaikki tämmöiset niin tehdä itse, kustomisoida, niin se on vaan niin kuin todella, mä tiedän, te olette varmaan kaikki nähnyt ne YouTube-shortsit ja klipit ja kaikki Baldur's Gateista, että se on vaan niin kuin ihan älyttömän iso juttu. Mutta koska tämä jälleen kerran on nyt sellainen tilanne, että Samu valitettavasti on poissa ja hän antoi äänensä Lies of P:lle, niin me heitämme taas noppaa, kiitos Sirin, ja kysymme näin, hei Siri, heitä noppaa. Se on tällä kertaa 5. Tällä kertaa se on 5, eli se menee Baldur's Gate 3. Jälleen kerran, eli Samu on aina parillinen ja minä aina pariton näissä riitatilanteissa. Yes. Sitten odotetaan, että Samu tulee takaisin. Mä käyn juomassa. Noin, kävin hakemaan itselleni vettä, koska tässä ollaan nyt puhuttu jo yli tuntiputkeen, ja täytyy kyllä sanoa, että on, niinku on kurkku vähän kuivana. Best Fighting Game for the Best Game Design primarily around head-to-head combat. Aiheena meillä on God of Rock, siis ehdokkaana meillä on God of Rock, Mortal Kombat, Nickelodeon All-Star Brawl 2, Pocket Bravery ja sitten Street Fighter 6. Ja kaikkein eniten näistä hypeä on antanut minusta Street Fighter 6. Mortal Kombat kyllä ihan hyvin niin kuin uusi näitä juttuja, mutta siitä päästiin sitten kyllä taas eteenpäin. Best Family Game on seuraava kategoria. For the best game appropriate for family play, irrespective of gender or platform. Ja meillä täällä ehdokkaana on Disney Illusion Island, Party Animals, Pikmin 4, Sonic Superstars ja Super Mario Bros. Wonder. Ja täytyy kyllä sanoa, että näistä ehkä varmaan sitten paras on ollut toi Party Animals. Super Mario Wonderkin voi ehkä tämän saada, siinä on tosi mukava niin kuin perheen kanssa pelata sitä aivan varmasti. Ja Pikmin 4, no se nyt on Pikmin, et eihän siinä. Samu tuli takaisin juuri sopivaksi. Mitäs tämä aihe, kuinka hyvin kutkuttaa? Ei kutkuta. No niin, eli me otetaan näyttää hauskalta. Otetaan siis Party Animals tuosta tollain. Ei ole väliä. Sitten Best Sim Strategy Game. Best Game focus on real-time or turn-based simulation or strategy gameplay, irrespective of platform. Ehdokkaina ovat Advanced Wars 1+2, Reboot Campi, City Skylines 2, Company of Heroes 3, Fire Emblem Engage ja Pikmin 4. Mä annan ääneni Company of Heroes 3. En pelaa genreä, ei kommentteja.
Ainut genre yhden lajin urheilupelien lisäksi, mihin en koske. Noniin, yes. Joten jätän siitä myös kommentoimatta sen takia. Best Sports and Racing Games on seuraava kategoria for the best traditional and non-traditional sports and racing games. Ehdokkaana meillä on EA Sports FC 24, eli FIFA 24, F1 23, Forza Motorsportti, Hot Wheels Unleashed 2, Turbocharged ja sitten The Crew Motorfest. Saatat yllättyä, mutta en valinnut Forza Motorsporttia. Mm-hmm. Aina kun arvaan, niin valitsit kyseisen pelin, jota itse teit arvostelut tiltille. Minä tein nämä molemmat edellä mainitut. Mutta kyllä valitsin The Crew Motorfestin noista kahden. No niin, joo. Mä valitsin Forza Motorsportin, joten heitetään jälleen kerran Sirille. Sä olet edelleen parilliset ja parittavat. Hei Siri, heitä noppa. Se on 1. No niin, no se oli 1 ja se menee siis Forza Motorsportille. Nyt tästä tuli jo tosi interaktiivista toimintaa, kun saatiin jo ääni mukaan tuohon loppatuloksesta. Mä tajusin, että mulla oli puhelin mutella. Niin se auttoi tosi paljon, kun otti sen pois mutelta. No. Mä tiedän, jos joku kysyisi, eikä tule kysymään, mutta jos kuvitellaan hypoteettisesti, joku kysyisi multa, että minkä perusteella valitsen Ubisoftin keskikertaisen autopelin Forza Motorsportin sijaan, niin mä en tiedä, Forza Motorsportti oli mulle semmoinen silmät kautta mieltymykset avaava kokemus, kuinka paljon mä loppujen lopuksi, koska Forza Horizoniahan on nyt tullut niin kuin useamman vuoden putkeen, VS Motorsportti, niin mä huomasin, että mä tykkään mun autopeleistä silloin, kun ne on tollaista niin kuin ryminää ja ryskettä. Enemmän arcade-pacea. No eikä se tarvi olla edes siitä arcade-paceista kiinni, mutta siinä vaiheessa, kun mä rupesin Motorsporttia ajaa ekaa kisaa ja huomasin, että siinä ei ole minkään valtakunnan musiikkia, niin mä olin aika pettynyt. Niin oudolta kuin se kuulostaa, mutta mä olin siis tosi pettynyt. Ei ollut edes Hospital Recordsia, mikä on tosi käsittämätöntä. Joo, okei. Mä itse pelasin siis Forza Motorsporttia ihan ratilla ja polkimilla. Niin, mulla on tuossa Riki tuossa vieressä, ei näy kameraan, mutta löytyy live-striimejä aiheesta kanavalla youtube.com kautta @lojalvoni oli mikä ihmeessä tsekkaamaan. Pientä mainontaa siihen. Seuraava kategoria meillä on Best Multiplayer for Outstanding Online Player Gameplay and Design, including co-op and massively multiplayer experiences, irrespective of game, gender or platform. Ja ehdokkaana meillä on Baldur's Gate 3, Diablo 4, Party Animals, Street Fighter 6 ja Mario Bros. Wonder. Mulla on sellainen tilanne, että mä en ole pelannut näistä yhtäkään. Ja mut mä tykkään tappelupeleistä, niin se on vaikka Street Fighter 6. Okei. Se mikä mulla on, niin Baldur's Gate 3 ei vielä mun mielestä tätä kategoriaa ihan täysin saa, koska johtuu siitä, että Xbox-versio ei ole vielä julkaistu, mutta kun Xbox ja PC ja Pleikkari-versiot kaikki on julkaistu, tai siis kun Xbox-versio on julkaistu, niin sitten niitä pystyy pelaamaan cross-platformina ja tekemään omia kampanjoita sen perusteella, joten silloin se vasta mun mielestä ansaitsee tämän palkinnon. Diablo 4 se on crossplay kaikilla muilla platformeilla paitsi Nintendolla, samaten muuten Baldur's Gate 3 sitäkään ei Nintendolla, mutta joka tapauksessa en sillekään antaisi ääntä. Party Animals on kiva hupipeli, sitä on kiva pelata niin kuin co-oppina, joo, mutta muuten se ei kyllä ihan mulle uppoo. Street Fighter on ehkä sitten enemmän se peli. Jos tämä olisi Mario Party, niin valitsisin sen mieluummin. Mutta tämä on tämä Bros Wonder, niin se on vähän eri kuin Party. Niin otetaan Street Fighter 6 meidän valinnaksi. Sitten Best Adaptation on seuraava kategoria. Recognizing outstanding creative work that
faithfully and authentically adapts a video game to another entertainment medium. Ehdokkaana on Castlevania Nocturne, Gran Turismo, Last of Us, The Super Mario Bros. Movie ja Twisted Metal. Näistä 2 mun mielestä on eniten esillä ollut, ja ne on Last of Us ja Super Mario Bros. Movie. Meinasin just sanoa ihan samaa, että tiesin näistä kaikista, paitsi Castlevania Nocturne oli mulla ihan, mä en tiennyt, että sitä on tehty. Joo, se on Netflixin anime-sarja, kyllä. Ja sitten toinen, mä en ole yhtäkään näistä nähnyt, en jaksoakaan sarjoista enkä elokuvia, mutta sen mitä mä olen nähnyt ja kuullut internetin ihmeellisessä maailmassa, niin Last of Us on ilmeisesti aika melko hyvin onnistunut. Kyllä, joo. Ei lisättävä. Joo, no siis Twisted Metallia mä en ole nähnyt, Castlevania mä oon nähnyt, Gran Turismo oli kyllä ihan paskaa, eli se oli katsomatta paskaa, tee bloody. Ja sitten sitten Last of Usin mä oon nähnyt, ja Super Mario Brosin mä olin katsomassa elokuvateatterissa. Valitettavasti se oli suomenkielisenä, eli meillä oli Riku Nieminen Marjona, joka oli vähän semmoinen turn off. Täytyy katsoa se jossain englanninkielisenä, jossa Bowser on Jack Black, niin silloin se niin kuin ehdottomasti on paljon parempi. Ja sä antaisit äänen Last of Usille ja mä antaisin Super Mario Bros. Moville. Niin Anna vaan Marjolle ja meidän tarvittu heittää koppaa tästä. Joo, no niin, yes. Mä oon tänä vuonna saanut katsottua yhtä TV-sarjaa. Yhtä TV-sarjaa ja se on Reacher. Sitten seuraava kategoria on Most Anticipated Game, recognizing an announced game that has demonstrably illustrated potential to push the gaming medium forward. Ja meillä ehdokkaina on Final Fantasy 7 Rebirth, Hades 2, Like a Dragon Infinite Wealth, Star Wars Outlaws ja Tekken 8. Tässä listassa on 2 peliä, jota mä henkilökohtaisesti odotan. Ne on Hades 2 ja Tekken 8. Kyllä, täysin sama, koska Final Fantasy 7 on remake tosiaankin tästä viimeisestä, muistaakseni chapterista Final Fantasy 7 itsessään. Toki todella hienosti tehty, mutta Hades 2 tulee olemaan yksi niistä peleistä, joka on todella paljon pelattu, se on varma, koska Hades 1:kin oli. Sitä tullaan pelaamaan monella platformilla, ja se vaan niin kuin todennäköisesti tulee olemaan yksi pelatuimmista peleistä ihan varmasti, niin kuin siinä vuonna, kun se julkaistaan. Like a Dragon Infinite Wealth, mun mielestä ei ihan ole semmoinen, mikä niin kuin tulee ehkä saamaan yhtään mitään. Se on vähän semmoinen, miten mä nyt sen sanoisin, se on samaa kuin se on aina ollut, Jakusat ja noin. Niin en mä tiedä, siis mun mielestä ei ole sen arvoinen. Star Wars Outlaws, Massive Entertainment / Ubisoft, katsotaan nyt julkaistaanko koko peliä, ja Tekken 8, niin se on ihan varmasti tulossa, ja mitä mä oon kuullut betatestaajilta, niin se on erittäin hyvä, eli mennään sillä. Minäkin olen betatestannut sen. Nice. Kapulalla vai millä sä Joo. Mun pikkuveli testasi oikein arcade stickillä sitä betatestasta. Mulla ei ole arcade stickia. Joo. Sitten Content Creator of the Year. Mä en tiedä näistä ketään muuta kuin Iron Mouse. Mä en tiedä edes sitä. No siis Iron Mouse on yksi tunnetummista V-tubettajista, totta kai, niin se tulee aika helposti, kun pelaamista etsii, niin se tulee aika helposti niin kuin ehdotettuihin videoihin YouTubessa. People Make Games en tiedä, Puaxity en tiedä, Spreen en tiedä, mikä on Syfer RPK, en tiedä näistä yhtään ketään muuta kuin Iron Mouse. You do you. Noniin, annetaan Iron Mouselle ääni. Nyt me aletaan niin lähestyä tätä, missä voi vaan niin melkein meemulla. Just näin.
Best eSport Game ehdokkaina meillä on Counter-Strike 2, Dota 2, League of Legends, PUBG Mobile ja Valorantti. Aiheesta saa siis for the game that has delivered the best overall eSport experience to players, inclusive of tournaments, community support and content updates, irrespective of gender or platform. No me ollaan Ysärin lapsia, niin meidän pitää melkein äänestää CS. CS, joo, kyllä. Näistä mulla ei ole mitään hajua, yhtään ketään. Mä oon Fakerista kuullut tosi paljon, ja se on ollut mainoksissakin sun muussa, niin se voi olla vaikka Fakers. Hyvät katsojat, nyt tämä meemiosuus alkaa siis, kun me ei olla kiinni oikein e-sportsissa. Ei. Taas Counter-Strike, niin Team Vitality, mennään sinne. Ihan sama. Joo, mennään sinne. Danny Sonicilla on hieno parta. Kellä? Sonicilla on hieno parta. No kyllä, juu, ja se on helkkari hyvä tiimi, mitä mä oon kuullut. Siitä mä oon ainakin kuullut. Näistä muista mä en ole oikeastaan kuullut. Se on iso mies ja sillä on parta, niin se saa. Joo, yes, sillä mennään. Iso mies ja parta. Sitten Best Esports Event, recognizing an event across single or multiple days that delivered a best of class experience for participants and the broadcast audience. Täällä on League of Legends Championships 2023, Palas TV Paris Major 2023, Evo 2023, The International Dota 2 Championships 2023 ja Valorant Champions 2023. En ole katsonut yhtäkään, anna mennä vaan. Joo, otetaan Counter-Strike, se on siinä. Se on hänessä. Noniin, 404, you reached the edge. Noniin. Yeah. Kiitoksia kaikille, että katsoitte tämän jakson ja kuuntelitte tämän jakson. Tämä tulee Spotify ja muihinkin podcast-palveluihin myöhemmin. Muistakaa käydä tilaamassa meidän YouTube-kanava. Se löytyy osoitteesta youtube.com ja sieltä kaikki pelaa. En muista numerosarjaa, kun se on kaikki pelaa 5697 tai jotain muuta vastaavaa. Jotenkin outoa, mutta me yritetään korjata se siis sellaisen osoitteeseen kuin youtube.com / kaikki pelaa podcast tai jotain muuta vastaavaa, että se tulee kaikille selväksi. Kiitoksia joka tapauksessa tästä ja näemme ensi kuussa. Aiheesta emme kerro ennen kuin se on tullut, koska me ei itsekään tiedetä sitä. Ei meillä ole aihetta mihinkään edes kuulla. Niin, keksitään jossain vaiheessa se sitten. Tämä ei ole Q&A, mutta meidän tauko johtui siitä, että liikaa ja liian nopeasti. Nyt otetaan vähän rauhallisemmin. Joo. Yes. Kiitoksia kaikille. Se on moro. Kakaka! Siis toi oli oikeasti nyt viimeiset sanat, mitä sä sanoit. Luulet, että ei mikään ei ole muuttunut.